No niin, feitaa, sitrus, persikka, makuinen ja tämä on sokerivinen, hyvä. Aika persikkainen, ehkä vähän sitruina, mutta enemmän persikka maistuu. Epämääräinen maku. Tästä niinku virkistävän makunen, mutta ei hyvän makunen. Plus miinus nolla varmaan niinku makujen suhteen sitten yhteensä. Tässä on 4,40. Ei tää nyt niin hyvä, että varmaan uusiksi ostais. Mutta ehkä semmonen 3/5 kuitenkin.